aikaisemmin, että aluksi en kuullut edes lainkaan, että vaan päättelin, kun pärit iltuista, että sä oot siellä äänessä, mutta noin, niin jossain kohtaa rupesi tulla jotain pätkiä ja nyt tuut ihan niin kuin voittamassa. Joo, sillä lailla kai, ihan hieno homma. Joo, lähdettiin tähän vähän ajelemaan ja sen sellaista. Niin.